Jes, jes, jes. Tällä kertaa jatketaan taas farmingin parissa ja nyt on päivä 2 meidän tätä päiväkirjaa. Toisena päivänä mä päätin hoitaa ruohopeltoja kuntoon. Meillä on tämä yksi ruohopelto tässä ja tarkoitus oli, että mä käännän koko pellon ympäri ja uudelleen siemennän. Istutan noin ruohot siihen. Ja alun perin tämän piti olla sellainen pelto, että mä leikkaan ruohot siitä pelkästään, mutta sitten loppujen lopuksi me päätettiin laittaa meidän muumu tuohon kohtaan, joten mä tein vähän niin kuin turhaan tämän työn tällä pellolla. Mä käytin tähän hommaan ihan tuollaista perus kyntöauraa, tuo oli noin 1,2 metriä leveä, joten se oli hyvin kapoinen ja hyvin hidas työskennellä sen kanssa. Kylvökoneenkin mä otin mahdollisimman halvan, edullisen ja tääkin oli hyvin kapea sillainen, mutta sillä ei ole väliä, koska nämä pellot vedetään vain kerran tällä kylvökoneella ja sitten tuolla kyntöauralla ja muutetaan ruohopelloiksi ja sen jälkeen mä en koske ollenkaan noihin peltoihin, ne jää ruohopelloiksi ja niitä sitten leikataan ruohonleikkureilla. Ja noin, ruohopelto valmistui ja seuraavaksi mä ryhdyin puintihommiin. Me Minnankaan ostettiin siitä vierestä ohrapelto, jos oikein muistan. Mulla oli sitten seuraavana
hommana puida se pois, että saadaan hieman pientä kolikkoa takaisin päin. Ja tarkoitus sille pellolle myöskin on, että se muutetaan ruohopelloksi. Ja sitten sitä käytetään mumuiden ruokkimiseen ja sitten johonkin muuhun sivubisnekseen, johon päästään sitten tulevaisuudessa. Ja tietenkään mä en päässyt heti puimaan sen takia, koska tuo vesisade tuossa vielä oli, joten jouduin mennä katsomaan, pääsin katsomaan, mitä muut tekee sillä aikaa. Joten mennään tuonne Rensportin tiluksille katsoa, mitä se on duunaamassa. Ja täällähän se Rensportti oli kerennyt jo hyvin sahaamaan kaikki puut pois ja viimeistä kuormaa oltiin lähdössä viemään pois. Seuraavaksi on hänellä luvassa kantojen poisto ja sitten pääsee rakentamaan sitä puujalostamo soomilla härpäkettä, mitä ikinä olikaan tekemässä. Matkalla takaisin kävin hakemassa kaupasta kärryn tuota puintihommaa varten, jotta saadaan kuljetettua ohrat takaisin myyntiin. No niin, siinä oli toinen päivä tiivistettynä mukavasti ja jännästi, ja seuraavalla kerralla me siirrytään siihen puintihommaan ja katsotaan, mitä muutakin jännää siellä tapahtuu. Voin sanoa, että toiminta sen kuin kovenee. Ei siinä. Me nähdään seuraavan kerran 3. päivässä.